15 hevosen ryhmäajoa, vähintään 2001 enintään 9000 euroa tienanneet. Poissa numerot 4 ja 13. Kello 18 ensi viikolla sitten kisat käyntiin. Tervetuloa myös silloin. Kymppi lähtö runsaat 100 metriä starttiin. Lähtö hyväksytään keskeltä 3 Wanna Be My Lover, 5 Too Much ja 6 Glabnur de Mass. Kovaa matkaa sisällä myös 1 Full Dynamite ja 4 viuhkassa karteeseen. Johtavan taakse tällä hetkellä puikannut 10 Bumpy Ride ja lopulta kolmannelta leikkaa kärkeen saakka aina 5 Too Much. 6 Glabnur de Mass toiselle, 1 Full Dynamite johtavan takana. Kolmas sisällä on 10 Bumpy Ride, neljäs sisällä 2 Mani Jenna, sen takana 9 Looking for Answers, toista rataa kolmantena 7 Mountain Slatan. Tuumatsille avasi puolikas 12.9. Neljännessä ulkona 11 Olin Pellini, sisärataa kuudentena 15 Cold Case, toista rataa viidentenä 8 Mara Frodo, sen takana 14 Winter Supermoon ja hänellä sisäradalla 12 Baron Dana päättää porukan. Takakaarteista matkaa maaliin on 1300 metriä. Juha Utalan kipparoima 5 Too Much johtaa. Takanaan 1 Full Dynamite. Toista rataa vetää sen rinnalla 6 Glabnur de Mass. Sisällä 30 Bumpy Ride. Toinen ulkona 3 Wanna Be My Lover. Neljä sisällä 2 Mani Jenna. Kierros täyteen ajassa 16.9. Toista rataa kolmantena 7 Mountain Slatan, neljäntenä 11 Olin Pellini, viides ulkona 8 Mara Frodo, sitten sisällä on 9 Looking for Answers, viidentenä 15 Cold Case, kuudentena ja sen takana päättää porukan sisällä 12 Baron Dana, Winter Supermoon noussut toiselle. Ja se kärkkyy samassa kirjiin kolmannelle, kun tallikartteista viimeistä kertaa tänä keskiviikkona takasuoralle 700 metriä lähtöä jäljellä ja kärjessä kiihdytellään. 5 Too Much. Rinnallaan 6 Glabnur de Mass, toinen pari 1 Full Dynamite, 3 Wanna Be My Lover, kolmas väliaika on 16.3, sisällä väsyy 2 Mani Jenna, sen edestä nostanut 10 Bumpy Ride toiseen ulos vielä kirjatiloja vailla, 7 Mountain Slatan on puolestaan edennyt sisäradalle, mutta Too Much näyttää virtavalta keulassa ja johtaa selvästi. Johtaa mitä pari muita ja toiseksi nousemassa 6 Glabnur de Mass ja vahvassa kirjassa takaa on 14 Winter Supermoon. Lennähtää pääjoukon ohi, nousee kakkoseksi, mutta kärkihevoseen vielä paljon matkaa, joka on 5 Too Much. Ja Too Much päättää illan selkeää voittoa 14 Winter Supermoon. Kiri kyllä hyvin on vähintään yhtä selvä kakkonen. Tosi tasainen rintama, josta 11 Olin Pellini kolmanneksi Juha Utala ja 5 Too Much päättää Vermon illan. Lähdössä yllättiin 1 Full Dynamite pitkästä laukasta, päätöspuolikas tultiin 13.1. Lähdön 10 voittajaksi vahvistetaan numero 5 Too Much Juha Utala tuloksella 15.4.
Voittopisse Pedro Tahtiin, two match, esittäytyy viimeisellä voittajana. Punkari Hevostali KY ja Sami Mäklin omistaa, ovat myös kasvattajia, Viivi Vilkman hoitaa, Juha Utala valmentaja ja ohjastaja. Hienoa voittoa päättyy Ilta Vermossa, 15-4 two matchin voittotulos ja uran ensimmäinen voitto. No se oli yhtä iloinen ainakin tuo esitys, kun oli tämä teidän voittajabiisikin. Onko se semmoinen Hollolan Pedro? No voi mallakin vaikka. Vähän liian vaalea taida olla. No mutta hevonen, voi vitsi, olipa se kyllä tosiaan aika iloinen tuo loppuspurtti. No kyllä oli tosi hyvän tuntunen, että se on vähän ollut, että niin ja näin, että ei ole saanut oikein selvää sen tekemisestä ja se on aina vähän jäänyt vajaaksi se homma, mutta että noi kovat tartit veität kyllä selvästi eteenpäin, että tuo pari viimeistä lähtöön, niin kun se ei oikein pinnistellä, niin nyt se painoi oikein ilolla. No näin teki. Hei, edellisessä lähdössä Calcadot Racing teki kans hyvä esityksen. Joo, ihan hyvä, kiva kiri sitten, että kun päästiin siitä vähän irki, että sekin pikkuhiljaa menee eteenpäin. Paljon onnea, Pedro. Kiitos. Match-hevoset juhlii illan päätteeksi. Se voitti Time Match, sitten Two Match. 5-14-11 tulee järjestys. Two Match, Winter Supermoon, Olin Bellini. Voittajakerroin Tuumatsilla oli 5,31, sijakerrotoimet 2,27, 2,07 ja 2,23. Kaksarakerroin 11,55 ja troikan kerroin 186,30.